No niin, vähän voidaan puuskuttaa vai mitä? Vähän. Ollaan Valtavaran huiputukselle lähdössä ja tultiin tuosta alhaalta Saaruan parkkipaikalta ja tuolla taustalla kuuluu kolinaa, niin siellä on menossa kovat lumenajot. Näkyy vähän tuohon kuvaa tuommoista valkosta. Tää osa, mitä tässä kävellään, niin tää on niin kuin vähän tuommoista uudempaa reittiä. 2021, kun kierrettiin karhunkierros, niin silloin tultiin jo tätä reittiä. Ja edellisen kerran aikaisemmin niin reitti kulki tuota suorempaa tuolta aika hurjaa kallioukkoja vielä alas. Mutta kyllä tässäkin nousua tuo. Tässä nyt näkee, että me lähdetään tuonne oikealle, mikä on vanhaa karhunkierroksen reittiä. Sinne on tehty uudet portaat. Ja tuolta on aikaisemmin niin kuin ollut kulku tuonne rukalle. Mutta nyt se lenkki menee vähän helpompaa reittiä, niin tuo loppumatka. Mutta tää on suht kohta alkuperäistä. Komeat ne on maisemat täälläkin. Jyrkkärinneet. Vielä pitäisi vähän kivuta tonne ylöspäin. Mä oon jotenkin aistivina niin, että tosta kohta mennään taas pieni nyppylä ylös. Tää Valtavarahan on kuuluisa siitä, että varmaan 7-8 nyppylää tässä vedetään läpitte tuota matkan varrella. Siinä on vielä vanha Valtavaaran lammen puukatos. Valtavaaran lampi on siinä. Tässä on tää pari vuotta vanha uusi tulipaikka tässä Valtavaaran lammella. Tää oli silloin tekeillä, kun käveltiin karhunkierrosta. Ne olivat tekemässä vielä tätä silloin. Jonkun monen huikonen menty ja tonne vielä pienen montun jälkeen, että semmonen loppunousu ja vähän sataisen sumusta näyttäisi olevan, että yritetään mennä vielä reppailla vauhdilla tuon loppumatkan. Todennäköisesti palataan tuon mäen päällä siihen. Täällähän sitä ollaan sitten Valtavaaran päivätuvalla. Päästiin ihan kohtuullisen ilmassa eikä vettä saada. Joka puolella toki on sumua ja tuttuja maisemia kaikille karhunkierroksen vaeltajille. Sieltä näkyy Konttainen ja oikeastaan tuolla, niin onks tuo nyt sitten toi, onks tuo nyt se Porontimajärvi vai mikä tuo iso järvi oli? Mutta kuitenkin Konttaisen takana näkyy toi, mikäs Valtavaara se nyt olikaan? Kumpuvaara. Iso Kumpuvaara on siellä ja sieltä mennään Porontimalle. Ja jos mä nyt ihan väärin muistan, niin toi oli Porontimaan järvi tuolla. Tuolla noin ja sitten tietysti vaeltajille ruka häämöttää sieltä Hyppyrimäen vasemmalta puolelta. Niin sieltähän sitä sitten kippuillaan semmonen julmanoton mäki tuonne rukakeskukseen. Siellä on sitten tämä maali. Tuossa näkyy myös tuo Valtavaaran lampi. Lampi ja tietysti tämä legendaarinen päivätupa, minkä mä muistan jostain 40 vuoden takaa ja tämän tekstin. Vesi paikalle, lampi 800 metriä.
Ja hei muuten menemättä silloin tänne. Tuossa nurkassa aikana oli kamina. Kamina ainakin vuosikymmeniä sitten. Suurin piirtein muutenhan tää ei ole muuttunut. Hyviä elämänohjeita mennessä. Mitä tuot tullessa? Tällainen oli tää Valtavaaran tuvan alue ja maisemat tässä. Ja alkaa vähän ilta hämärtyy, ainakin sumua tulemaan tossa, niin me lähdetään vielä jatkaan tätä Valtavaaran kierrosta tästä ja häivytään tonne alas. Siellä on tommonen kota, siellä me on joskus käyty kahvit keittelee. Se on reitin ensimmäinen lähiporo. Tuossa on tosiaan tuo kota, Valtavaaran kota. Täällä olisi tuletkin valmiina. Tämmönen pieni viihtyisä kotahan tää on. Hyvä sateensuoja. Siellä on tosiaan jäänyt edellisestä tuletkin tonne, mutta eipä ne tästä mihinkään karkaa. No nyt niitä tulia on vähän rajattu siinä, niin se on vähän ongelma, kun porukat tekee jumalattomat tulet ja sitten ne ei jaksa niin kuin odotella, että odotella niitä sitten, että ne palaisi, kun on kiire taas pois. Sen verran kun malttaisi, tekisi pienemmät tulet ja lopettelisi. Ei se nyt olisi kodalla niin vaarallista, mutta niitä on pitkin jätetty tulia roihuamaan. Tämmönen tää Valtavaaran huiputuksen reitti on. Meillä on ollut vähän tuuria ja huonoa tuuria, että sumua on ollut monasti reissussa ja eikö se ollut silloin 2014, niin joo. Eka karhun kierros, niin käveltiin Valtavaaralle tonne, niin silloin oli sumua ja sitten oliko se 7 vai 18, niin 17. Silloin 17 syksyllä, niin ei silloinkaan kovin hävetkelit ollut täällä pitkin, kun me kierreltiin täällä Kuusamossa. Nytkin on tämmönen vähän tuhnunen keni, mutta ihan kohtuulliset näkymät oli tuolta paikalta. Valtavaaralta siis, ja sieltä Päivätuvalta. Siellähän sitä joku 40 vuotta sitten, ainakin olikohan meitä pari kolme telttaa siinä pihalla. Pihalla kuevyttiin siinä 80-luvun alun kieppeillä tai vaihteessa, nyt en muista itsekään enää tarkkaan. Tää on toinen kerta vissiin tätä Valtavaaran huiputusreittiä, kun mennään. Tää on vähän tylsempi tää palureitti täältä sorastetummalta polulta. Tosin sitten vähän helpompi. Mitäs sulle tulee mieleen siitä ekasta karhunkierroksesta? Savotta riin. Savotta 906 ja taisi olla 20 ja 30 kiloa painoa. Oli aikamoiset säkit kantaa niin kuin, noin niin kuin sille vaellukselle. Muistuu hyvin nämä viimeiset mäet. Tai ne mitä tuossa äsken mentiin toiseen suuntaan. Tuo Valtavaaralla kun noustaan sen 7 nyppylää, että päästään siihen Päivätuvalle. Et semmoista.
paljon noita naavapuita. Semmonen reissu oli toi Valtavaara-huiputus. Tossa noin. Oltaisko me nyt sitten kuitenkin tossa ja kierrettiin tommonen lenkki, ihan mukava lenkki. Mukavampi oli mennä ylöspäin sitä vähän vaikeampaa reittiä. Ihan kiva toi oli tuo paluureittikin, mutta enemmän semmoista metsään tehtyä tieuraahan se oli. Mutta hauska reissu ja kaikin puolin ihan mukavaa oli. Vaihteeksi taas käydään ja Valtavaara nyt on aina upea paikka. Samaa aina voisi sanoa sitten tästä kulttuuririnteestä täällä. Että aika pauke siellä käy, mutta tämä meidän Valtavaaran huiputus oli tässä. Mutta hei, kiitos kun jaksoit katsella ja seuraava kerta. Moi moi! Moi moi!